Semmoinen pieni juttu. Jotkut oli just ehdottanut, että tätä puunpolttoa pitäisi verottaa ja ilmastopoliittisista syistä, mutta on sellainen pieni totuus, että metsässä hiilidioksidi kiertää ympyrää ja metsä on aina tasapainotilassa pitkällä aikavälillä. Aivan sama, poltaks mä aina puut vai lahoks ne tänne mettään, niin tää metsä sitoo kasvaessaan ihan saman verran hiiltä ja vapauttaa taas. Kun nämä puut ottaa ilmasta hiiltä ja niiden neulaset lehdet, katkenneet oksat ja kuolleet puut varisee tänne maahan, niin lahottajaeliöt hajottaa ne taas kasveille ravintoaineeksi ja hiileksi ilmakehään. Ne polttaa se hiilen sieltä ihan niin kuin mekin hengitettäessä tehdään. Hiili vapautuu, se mikä on sitoutunut kasvien kautta meidän ravintoon. Se kiertää ympyrää ja vaikka me kuinka paljon poltetaan täältä mettästä puuta ja hoidetaan mettiä tai sitten ei hoideta, niin tilanne on täysin sama. Hiili kiertää ympyrää ja ilmakehään ei tule lisää hiiltä mistään muusta kuin siitä, mikä porataan maan alta. Että näitä jostain metsien hakkuista puhutaan siinä yhteydessä, niin se on kyllä täydellinen vääryys ja väärä oppisuus. Täällä on humusta maassa, eli eloperäistä ainesta, eli sitä missä sitä hiiltä on sitoutuneena, niin suunnilleen 5 sentin kerros. Ja tämä kaikki on syntynyt 10 000 vuodessa jääkauden jälkeen. Sitä ei synny vuosittain lisää yhtään. Se kiertää tasan tarkkaan samaa ympyrää kaiken aikaa ja se kuuluu siihen luonnon kiertoon. Se on aivan sama kuin ei saisi politiikkaa puhua, se lihansyönti ei olekaan politiikkaa, kun se on elossa pysymistä. Jos täällä mettässä kasvaa peura ja mä syön sen, se peura syö kasvit, kasvi on ottanut ilmasta hiilidioksidin, peura syö sen kasvin, vapauttaa osan hiilidioksidista, osan se käyttää omiin aineksiinsa. Mä syön sen peuran, vapautan lopun hiilidioksidin, niin se on kiertänyt ympyrää ja on aivan yhdentekevää hiilidioksidin kannalta, syökö sen peuran susi, ilves, minä vai kärpäsen toukat, kun se kuolee vanhuuteen. Joka tapauksessa kaikki siihen sitoutunut hiili vapautuu takaisin ilmakehään ja kasvit taas ottaa sen sieltä takaisin tonne mettän kasvustoihin, missä se ei kauhean kauaa ole. Suot on asia erikseen, suosta se ei pääse hiilin vapautumaan, koska se vesi estää hapellisen lahotustoiminnan ja sinne kertyy pikkuhiljaa lisää hiilivarastoa, mutta se on siis hiilinielu, mutta metsä